ihan niin koivuihin. Olikaan. Ai jaa, mä katsoin niitä ensimmäisiä ajattelua, että pelkällä kun se menee niin hyvin, että voisiko se mennä niin hyvin, niin väärin. Kiitos. Mä ajattelin, että ne oli se korkeat koivut. Joo, ja saatte pitää, ykkösen sinne jäisi. Joo, mä vähän ajattelin sitä. Tuo on aina tää sama mänty, että se menee tota mäntyä kohden, joo, niin me katsotaan eri mäntyä. Et se on sillä tavalla jännä, että kun mä kuitenkin luotan koiran niin paljon, että kyllä, mä näen, niin mä ajattelin, että jotain siellä kuitenkin menee, mikä se sitten onkaan.